Moi vaan kaikille! Tänään mä tulin kertoa teille mun maaliskuun suosikkeja. Ja oikeesti tää kuukausi on mennyt mulla ihan älyttömän nopeasti. Musta tuntuu, että mä en oo oikein saanut mitään uusia suosikkeja. Että ehkä tässä kuussa mikään ei ole tavallaan noussut sellaiseksi ihan ylitsepääsemättömäksi suosikiksi. Ja joo, se näkyy myös tällä videolla, koska mä en oikeesti tavallaan keksinyt kuin ihan muutaman suosikin, vaan sit mä haluan näyttää pari uutta ostosta teille. Ja ensimmäisenä on mun uudet avaimet. Mä en tiedä, että kuinka moni teistä välittää tavallaan miltä omat avaimet näyttää, mutta mun mielestä on kiva, että omat avaimet ei ole tavallaan niin kuin liian isot eikä liian suttuset, mutta tosissaan mulla on tässä tää uusi ananas avaimen perä. Sitten mä laitoin tänne tän My Little Ponyn, josta jotkut teistä mua vähän valaisit. Tän nimi on ilmeisesti Twilight Sparkle, jos olen nyt oikeassa. Sitten täällä on Eiffeltorni ja Muumimamma kanssa. Ja tosi kompaktit avaimet, ei ollut kateessa siis kertaakaan sen jälkeen, kun mä hankin tän kirkkaan keltaisen avaimenperän tähän, niin on ollut ihan super tyytyväinen. Ja yllättävää kyllä tää avaimenperä ei ole mennyt niin kuin ihan älyttömän likaiseksi. On tää pikkasen likaantunut, koska mun laukun pohja on täynnä vaan ihan kaikkea roskaa, mutta ei kuitenkaan tän pahemmin. Ja on ollut ihan sikaa tyytyväinen tähän ostokseen. Sitten enpä muista, milloin olisin viimeksi käyttänyt rahaa avaimenperään, mutta nyt sain tosi mieleisen. Seuraava suosikki on sitten hajuvesi. Mä sanon joka ikisellä videolla, kun mä yritän puhua, niin uun ja yyn niin sekoitan keskenään. Mä en tiedä, mistä se niin johtuu, mutta hajuvesi Jean Lanvin. Ja tää on siis Lanvinin tuo nimikko. Tuoksu tämmönen vaaleanpunainen tää pullo. Ja tää tuoksu on sellainen tosi vadelmainen. Tosi sellainen niin kuin vadelmainen ja tyttömäinen niin kuin tuoksu ja ihan niin kuin sikaherkullinen. Tykkään ihan sikana ja ei ole niin kuin liian vahva, vaan on semmonen kuitenkin raikas. Niin tää on ollut mun ihan lemppari hajuvesi siis niin pitkään kuin mä muistan, siis varmaan 10 vuotta kohta. Tässä kuussa raaskin sitten ostaa itselleni tosi pitkästä aikaa hajuveden ja joo, en ole katunut päivääkään. Sitten hiuskin ja tää on Schwarzkopfin Cut to Be Too Sexy. Elikkä tääkin on semmonen vadelman tuoksunen hiuskiinne ja tuntuu jotenkin, että tää sopii ihan sika hyvin yhteen ton mun hajuveden kanssa, koska ne molemmat tuoksuu niinku vadelmilta. Ja mä vaan rakastan vadelman tuoksua, mä en niinku tiedä mikä siinä on, ja mä oon aina tykännyt vadelmista enemmän kuin mansikoista, mä en tiedä mikä siinäkään on, mutta joo, elikkä tää hiuskiinne, mä en niinku oikein tiedä, että kai tää nyt kestää. Että ei ole valittamista, mä en hirveän vaativia kampauksia tavallaan tee, että mä vaan suihkaitan ihan pikkasen, että mun tukka niinku pysyisi edes vähän sen kuosissa, että mä en ole yrittänytkään tehdä mitään hirveän niinku vaativia kampauksia, missä mä tarvitsin paljon hiuslakkaa, mutta tää on kyllä niinku ihan . Ja mä en voi uskoa, että tossa oli mun suosikin, mitä mä pystyin niinku keksimään tälle kuulle. Mä vaan yritän kuumeisesti miettiä jotain muuta, mikä olisi mun lemppari, mutta mä en oikeesti, mulla ei ole mitään tuotetta, mikä olisi semmonen mun ihan älytön niin kuin lemppari tässä kuussa. Ja ihan ykkösjuttu tietenkin on se, että kevät on tulossa ja kellot siirrettiin ja on tosi valoisaa myöhään ulkona, niin mä olisin, jes, kesä tulee tänne. Nyt mä voisin sitten näyttää teille pari uutta ostosta ja jälleen en voi laittaa tälle suosikit videolle, koska en ole vielä käyttänyt, koska sain tämän vasta niin kuin about eilen. Mutta uusi Adidaksen takki, näytänkö vaikka näin päin, eli musta verkkatakki. Tää mun piti alun perin ostaa, mutta mä ostin eka sen sinisen ja sit mä löysin tämänkin. Mutta nyt mä sain ihan tämmösen naisten. Mä en vielä tiedä, otanko mä tän sellaiseen tavallaan vaatekäyttöön vai urheilun vaatekäyttöön. Mä alun perin ajattelin tätä juoksutakiksi, mutta sit kun mulla on nyt se sininen, niin ehkä mä käytän sitä juoksutakkina ja ehkä tätä niin kuin jonain muuna, mutta saa nähdä. Mulla on oikeasti vaan pinoa tuolla kenkälaatikoita ja mä en niin kuin käytä niitä kenkiä. Huomaa, että mä oon niin kuin oikeasti alkanut tehdä enemmän töitä, kun mulla on varaa ostaa kaikkea, mikä on niin kuin todella huono juttu sinänsä. Että mä vaan ostan kaikkea. Mä ajattelin, että huhtikuu on mulle semmonen säästämiskuukausi, että mä en shoppaile mitään, niin saa nähdä, että onnistunko.
Elikkä Vansit. Onkohan tää nyt mikään malli? Elikkä nää on Vansin Authentic malli ja näissä on tämmösiä perhosia. Musta nää on ihan sikaa ihana. Sellainen tää printti, että sä et ihan heti kun nää kengät näkee, niin ei välttämättä tajuu, että näissä on perhosia. Mut ihan sika ihanat, nää oli alennuksessa, niin nääkin sain tosi hyvää hintaan ja oon kyllä tosi tyytyväinen. Ja sitten viimeinen juttu, minkä mä haluan näyttää teille, on sellainen esimerkki tuotteesta, minkä sä voit ostaa eBaystä, ja se ei ehkä ihan ookaan niin kuin tavallaan sitä, mitä sä odotit. Varmaan noin 3 viikkoa sitten tilasin eBaystä itselleni urheilulekkisit, koska mä oon ennenkin tilannut eBaystä urkkalekkisiä jollain niin kuin 2-5 eurolla, ja ne on ollut ihan ok. Otin näitä sitä paketista ja mä katsoin, että onpas niin kuin tosi kivat. Elikkä tässä on tämmönen kirkkaan vaalean sininen tää vyötärönauha, ja sitten tässä on sitä Liisa Ihmemaasta, sitä kissa niitä näitä naamoja. Miten mä näyttäisin sen? Elikkä siinä on koko tää toinen lahje, on tätä kissan naamaa ja sitten toinen on vaan musta. Ja mä kahoin, että vau, että onpas ihan niinku tosi kiva. Elikkä näähän siis niinku tulee täältä takaakin, täältä lahkeesta. Että onpas niinku ihan tosi kivan näköiset. Elikkä kahoin niitä niinku näin. Niinku miten te nyt näette nää. Sitten mä käänsin tää ympäri. Ja täällä pyllyssä on tää kissan naama. Tämmösenä ihan valtavana. Ja siis se näyttää ihan sikaa hassulta, kun nää laittaa jalkaan. Koska toi hymy menee just silleen niinku pakaran muodon mukaan, niin se muuttaa sen hymyn muotoa. Että se ei ole tämmönen, vaan se on semmonen eri mallinen sitten siinä. Mutta siis jos nää päällä haluaisi mennä vaikka jonnekin salille kyykkimään, niin sitten saisi ihmisen katsoa tällaista hymyä siinä taustalla. Mun mielestä nää ei ollut hirveen kalliit, että nää oli joku 4-5 euroa. Kyllä mä tuun näitä ainakin kotona käyttää, koska musta nää on ihan sikamukavaa materiaalia, tämmöstä tosi ohutta ja tosi venyvää. En tiedä, kehtaanko käyttää missään hirveän julkisella paikalla. Ja tosissaan siinä kuvassa, kun mä tilasin nää, niin mä en nähnyt siinä pakarassa tällaista isoa naamaa. En välttämättä olisi ostanut, jos olisin tiennyt, että oli kyllä aikamoinen niin kuin ylläri. Tässä oli tää mun video tällä kertaa. Onneksi mä ehdin nyt kuvata teille tämän videon. Mulla on taas ollut ihan sikakova kiire ja mä oon ollut paljon töissä, niin mulla jäi väliin toi sunnuntain video ja oon siitä tosi pahoillani. Mutta mä yritän aina tehdä mahdollisimman paljon videoita, kun mä vaan ehdin. Mutta mä en kuitenkaan halua tehdä tavallaan yhden päivän aikana enempää kuin 2 videota, koska sit se laatu tavallaan kärsii. Mitä enemmän videoita yhteen syssyyn tekee, sitä huonompia niistä jotenkin vaan tulee. Niin mä haluan kuitenkin pitää nämä mun videot silleen ajatuksella ja niin kuin hyvin tehtynä, että ne ei ole mitään sellaisia ihan pikaa räkästyjä. Toivottavasti te tykkäsitte tästä videosta ja me nähdään mun seuraavalla videolla. Moi moi!